Yhteiskunnassa jyllää iso muutos, kun uudet teknologiat tuhoavat vanhoja ammatteja ja synnyttävät uusia. Muutoksessa myös vanhat yhteiskuntaluokat murenevat ja syntyy uusia. Me tutkimme suomalaisten syvää tarinaa, sitä, miten eri suomalaisten ryhmät kokevat meneillään olevan muutoksen ja vieläkö nämä ryhmät tuntevat solidaarisuutta toisiaan kohtaan. Tutkimuksen tarkoituksena on tuoda esiin piileviä, näkymättömiä muutoksia ympärillämme, sellaisia muutoksia, joita olisi vaikea havaita paljain silmin. Tutkimuksella vahvistamme demokratiaa ja yritämme pitää huolen siitä, että mahdollisimman monen suomalaisen ääni ja kokemus välittyisi yhteiskunnassa ja poliittisessa päätöksenteossa.